lupaksi nyt? No niin, moikka. Alise. Oikeesti, anna meidän oikeesti. No niin, minä ja Alise tehdään kanelitesti. Haaste. Kanelihaaste. Eli me otetaan yksi tällainen ruokalusikallinen kanelia ja sitten pitää suussa 2 minuuttia. Liian vähän. Täällä on ihan perseestä. Tässä on hyvin. Tiia, onko sun se valmiin? Kyllä. Mua pelottaa. Oikeesti. No niin, nyt. Ei vielä. Sanottiin, kun sä oot valmiin. On jo. Onko se valmiin? Joo. Okay. Näin. Noni. En uskalla. Noni. Yhteen. Nyt. Sano sitten. Joo, hyvin. Vesa henki. 10 sekuntia. Tää sattuu ihan kauhean. Ai vittu. Alise jatkaa vielä. Molemmat luovuttiin. Alisella oli 21 Ai se sattuu sekuntia. ihan kauhean. Ai. Haittaako se? Ette te pystynyt pitää... Alisella oli 21 sekuntia, Elalla oli 10 sekuntia. Mä haluun kokeilla. Haluun. Noniin, voin mä lopettaa. Et vielä. Voinpas. Mua sattuu suuhun ihan kauheasti. Haittaako se? Eikö oikeastaan sattuu ihan kauheasti? Haittaako se? Sun ei kans koittaa. Ei, kyllä mä haluun. Kaikki aina kannattaa kokeilla. Mulla ei kenkiä se syödä. Noniin, mä lopetan tän. Joo! Ei. Joo!